No niin, joo. Täältä samaisesta paikasta, mihin me viime kerralla jäätiin, niin täältä jatketaan. Mitäs siinä Who was lukee? writing who? Who was writing this poem? Me? No. The writer of first word, not the writer of the last with terror of the light, shadowcast. Joo. Mikä täällä örmeltää? Game saved. I love that. Stepping to the murder site, I'd felt it, hanging in the air. A meaning, the violent emotion of the act. Like a cloud of wrath. The dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it. Something had soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence. Regression to something you had managed to forget. Marking you. Taking you for a ride. Making you crazier. Mhm. Voisi ottaa ton lapion? Taas tänne junatunneleihin. Mitäpä tällä kertaa? Wow. Word of gun. Laitetaan vaikka tohon. Kun mä en nyt oikein tiedä, minusta vaan tuntuu, että mä oon vaan missannut sen. Minusta vaan tuntuu, että mä oon missannut sen haulikon ihan täysin. Mut kattokaapa minkä näköinen tää paikka on. Tää vasta ihan onkin. Mä en onneksi tonne päin pääse, koska mä eksyisin sinne 100%. Where is the sotkun? Tosta mä taisin äsken tulla kiinni. Mennääs. Not in service. Look for Alice. Get to the apartment parliament. Okei, eli siis nyt sinne... Joo. Okei, ihan hyvä, että mä luin tuonkin. The station had changed. I was closer now. Do this. Yes. Telkkarit päällä. Alright. Eikä kun hetkonen. Teekö mä nyt oikein? Ihan vaan varuiksi testaan. Että ollaanko me niinku ennäs oikeassa paikassa. No niin, hyvä, että mä tein noin, koska... Okei, no mä en tiedä. En kattonut siinä äskeisessä paikassa. Parliament Tower. Our home in New York. Was I really this close to being home? I Going don't up to know. our apartment? Would Mä I be home? uskoisin, että jos sä Or was tietäisit... this just an echo of the real thing? Even then, the murder site had brought me Kai sä one nyt step tiedät, closer missä to se sun escape. kämppäs on ollut. Sä niinku tiedät, minkä näköinen se talo on, mutta sä et oo ihan varma. The payphone at the edge of the plaza was ringing again. Let's go look it. Hey, Alan. Thank God it picked up. I thought I lost you again. Who are you? Why are you helping me? Did you go deeper? To the overlap? Are you talking about the murder site? Yeah, I did. I... That's fantastic, Alan. We're closer to getting out. We're making progress. Well, we would be if you would answer my damn questions. Last time we spoke, you were pretty worried about Alice. Did you ever check Parliament Tower?
make sure she really got out of the dark place? Well, of course she got out. That's why I'm here. That's the whole goddamn point. Be very careful, Alan. The dark presence is stealing from you. It can already manifest as your double. Scratch will... Wait, hello? No, okei. Mä ehkä nopeasti teen noin, että sit mulla on täydet noi taskulamput. Välillä noi varjotyypit noissa tai noi ukkelin kuvat tossa seinillä, niin mä välillä katon, että ne on niitä varjoihmisiä. Tarviiks me tätä valoa ees? He was a victim. A writer. Maybe he was a victim. The cult, using his words. Or maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, she knew things. It was there in her art for all to see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her in danger. Was Alice here? In the story? Okay. No, I just take this one. Mä en oo ihan varma, että tykkäänkö tästä. Elevators. Nice looking elevator. Can we have some elevator music? No. Mä en oo ihan varma mitä sieltä hyökkää, niin... Oi! Thank you, saatana. Haunting Indiation 3. Alice's photo equipment. Set to go off when the door opens. No vittu kiva kun sä saat... Onks se Alice joku psykopaatti? Niin kun mieti jos joku mummeli vaikka tulee tänne, niin... Se on vähän, että oi, että tullaan vaikka siivoamaan vähän, sitten yhtäkkiä kamerat ja kaikki tommoset välähtää, niin se saa sydänkohtauksen tossa. Alice, are you home? Ei oo kivaa. Hei, miksi sä pidät noita musiikkeja kun saatana kun... Oi! Alice! Alice! You're cleaning that up. Alice. Big photos for explicit. This is a photo of Scratch. How did Alice get this? Okay. Is he stalking her? Vähän jänniä kuvia. Anteeksi nyt vaan. Ihan muuten kivan näköinen kämppä, mutta harmi kun jollain on niinku aamupalat lennellyt täällä. This is the door to my study, where I wrote my books. This symbol wasn't here before. No jos se on joku kultisti se Alicekin. Parvekkeelle ei pääse. En mä nyt ihan kivan näköinen kämppä kyllä. Ehkä vähän semmonen tyhjä. Katsotaan tota ihan kohta. En mä tiedä miksi mulla on toi lamppukaa päällä ihan koko aika. Näkeehän täällä ehkä jonkun verran ilmankin. Part 1. Part 1. What was Alice Memory working on? card. Okei.
Just videokamera, joo mä vähän veikkasinkin. Missäs meidän jääkaappi on? Onko se tämä? No ei tuo mikä... Mikä tuo voisi olla? Tämmönen ihmisen kokoinen. Mitäköhän me ollaan täällä? En tiedä. Jotenkin aika kaukaan tää pöytä tohon keittiöön nähden. Video art dock screen. Focal point of dark place. En mä tiedä, on tää vähän tämmönen tylsähkökämppä. Missä nääs nukkuu? Ei kun niin, ei, nehän nukkuu, joo ei mitään. Siellähän ne nukkuu, joo. Mehän käytiin siellä huoneessakin. Let's watch some movies, yes. Tai no kotivideoita, mutta niin. Toivottavasti on semmosia kotivideoita, mitä me saadaan näyttää tonne YouTubeen. When I was younger, photography was everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. And then I met Alan. We had a good thing. We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference was that Alan's work made money. He brought me work when he could. I took his promo shots, created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not my photos. And that gnawed at me. Things got complicated sometimes, but that's life, right? We loved each other. Then Alan hit a block. I brought out a meaner side of him. One I didn't like. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. We argued. Things went wrong. And he was just gone. Drowned, allegedly. It's easy for people to think it was my fault. Hell, I do too sometimes. About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking. Voices. Alan was back. Haunting me. Then it got violent. It was Alan. And yet, it was a monster. He always did have anger in him. I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. Now, when the monster comes, I turn it into art. I think there's monster behind My you. has caught on film. Toi valo nimittäin tossa elää. And this is the focus of my new Mä en tiedä, exhibition. jotenkin mä oon yrittänyt katsoa ton taakse, että näeks mä jotain. The world is so much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit The Dark Place. Alice.
Hyi Scratch saatana, was mikä terrorizing her. Okei. Why? Art of Alex. Alex kuin Alice. Oh. Tuossa on se kirjoitushuone. I sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out. The story had brought me here, brought me nowhere. Looped me back. I was writing the story. And in the story, I now stepped into the writer's room. But there was no one here writing. Sitä on ammuttu. Okei. Return by. Oh. Sellaista tapahtui. Joo. Mä itse asiassa huomasin siinä, että se Dark Presence oli sen takana. Ja mihin me nyt päädytään? Sinne järveä vai mistä se löysi se nainen meidät? Mulla on joku veikkaus, että me ollaan nyt siellä. Joo. Joo, eli okei. Eli siis tässä vähän oli silleen, miten toi Alan Wake niinku joutui tohon sinne rannalle. For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place. Yeah. It's like New York, but it's not New York. And can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And after all this time, you've managed to get out. Yeah. But so has your evil doppelganger. Mr. Scratch? Or is it the Dark Presence? Both. It's interchangeable. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image, as he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the Dark Place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, making them crazy, bringing the Dark Place to Bright Falls. Yes, fiction coming in contact with the Dark Place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls. But last time This will be back in 2010. Yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the dark place, make all this shit go away. Look, I know it's batshit crazy. My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half-forgotten dream.
Mr. Wake. Alan. We've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? I think I saw you. Or a vision of you in the dark place. I think you helped me reach out and escape somehow. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger. Okei, me ollaan taas tämä. It's insane. And there's so much of it. Learn more about the clicker. Joo. Ai, okei. Ahtia and janitors. Joo. Have you ever heard of the cult of the tree? Creepy bunch. In the habit of wearing deer masks, performing murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness. Possibly inspired by a horror story written by a certain author. Ring any bells? The cult. Yes. Yes. They have the clicker. If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? How are you so certain they even have the clicker? They could be working for Scratch. I don't remember. It's all confused. Alan, if I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. Yeah, of course. Is he confused? Or is he hiding something? Profiling. Wake said the cult has the clicker. How does he know? The writer is the reader. The next chapter, the next chapter, the next chapter. Keep the pages safe, the dark shining of the words. Wake is hiding pages. That's how he knows the cult has the clicker. Okei. Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Scratching out my body of work. Scratch is here. In Washington. Mä vähän... He's hunting Wake. No... Itse asiassa ton mä vähän niinku... Mun on pakko myöntää, ton mä vähän jo arvasin. Scratch looks just like Wake. Why? Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. Maybe Scratch got out because Wake did. Or vice versa. Niin. Okay, Mr. Wake. I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve this. This is our job. Okay. Here. Oh. This is all I have. Be careful with them. Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. Okei. Me mennään vissiin ainakin ammuskelemaan jotain kultistia päin näköä. Manuscript. No sitä mä en usko, että tarvii heti alkaa ainakaan. Hei, mitä siellä oli? 7 aseenosaa. Mut kun se tarvii noin paljon.
Ei mulla mihinkään noihin riitä. 7 on ja 14 on tossa pienin ja tässä oli 12. Joo, ei riitä. Ei riitä noin. Learn more about the clicker. Okei. Okay. Eikä kun menepä siihen tauluun nyt sillain niinku pysyvästi. Vai pitääks mun aloittaa uusi keissi? Wake just Yeah. gave us a lot of information. But this clicker seems like a good place to start. If we find that, then we find the cult. Joo. No, älä nyt hymise siinä, kun auta mua, kun mä en oo koskaan tämmösiä rikoksia en oo kauheasti ratkonnut, niin. Mä en ymmärrä tätä hommaa taas. No ei tietenkään. The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan Wake. And the contents of this book are coming true. Why couldn't it have been a romance? Eikä kun meepäs nyt takaisin sinne, kun siellä on niin paljon juttua. Okei. Dark presence. Flashlight seems to be weakness. Joo. Mä en usko, että se menee siihen. Koska mulla olisi veikkaus, että tohon. Ai hei. Aa. Wake from scratch darkness. Fiction coming into contact with the dark place has power to change the reality. Älä nyt siellä. Pitää aina vaan testata, että mikä on oikein kohta. Joo. Last time, it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. The clicker. Mä nyt ihan jaksa alkaa lukemaan. Some of the strangers
think, Saga. En. Ai mä luulin, että mä The dark testasin place. sitä. A dimension that's home to monsters. Huh. Wild stuff. It is. I have entered. Se on tää overlappi vai mitä? Kyllä. How to enter. Sitä me ei vielä tiedä. Eiku niin, toi oli se, joo, toi oli se, minkä minä sieltä rannalta löysin. Löysis muka yhden lunchboxin? Eiku niin, mutta taisin löytääkin. Mut mä en ehkä tohon halua. The story. Later, okay. It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there. No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. Private. Switch to reality. Okei. I was back. I wasn't able to escape. Ai jaa. A dark presence had stopped me. Niinpä tietenkin. Mä olisin ehkä toivonut, että me oltais oltu se menty I had kattoo sitä seen the title klikkeriä. page of another manuscript. Return. I didn't remember writing it, but it felt familiar. Important. I had to find it. The writer. Maybe he was a victim. The cult, using his word. The plot board was empty again. I needed a new draft, back at the beginning, but closer to my goal. Okei. Pääseekö mä täältä pois? En. Power of words. The plot board was empty again. I needed a... Ah, right, okay. I would write a new draft of initiation to reach Parliament Tower using another murder site. Scratch was reaching out from the dark place to get Alice. She was out, but still in danger. Here we are again. Welcome, welcome. Our guest tonight is Alan Wake. This time we wanted to do something. I was back, and I hadn't forgotten. I knew how this worked now. I could take control, no more surprises. What demons he wrestles with in the dark hours of the night. Together with our house band, the divine old gods of Asgard, we have created something very special. The song is called Herald of Darkness, but I like to call this next segment the story of the journey of Alan Wake, the musical. We just do what we always do. We'll chat,
But instead of talking, we'll sing it. Okei. Ei muuta, mä halusin katsoa mitä täällä on. Ahaa. Switch reality. Okei. Toikin on ehkä ihan veteen. Joo. This time we wanted to do something a little different. A deep dive into who he is. Aivan. What the hell? Okei. From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories and your own made-up fury. And mama gave me a magic clicker. Well, yes, I think it's true and fair to say. Okei. Nice. En usko. Toivotaan, että ei oo mitään tekijäsuojattua. Okei. Oh. Toivon jo, että ei ole mitään tekijänoikeusjuttuja tässä. Ihan muuten nopeasti kurkkaan. Joo, ei tässä ole. Eihän tässä ollut. Äätäs. Joo, ei. Ei yle, mutta en mä usko, että tää on mitään semmoista. So you were drawn to stories early on. My dreams would light up my imagination. And you had nightmares night and day. Yeah, but with the clicker I chased those frights away. Ooh. So true. So here's a clue. What do I do? Visions they come true. Bend the lights with steel. Ah, okei. Okei. Semmonen pieni trippi. No, varmaan semmonenkin. Aha. Uudestaan vai?
Okei. Okei. And all your stories of crime and chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to get away. Nyt on toi valojuttu. Toivottavasti nää kaverit ei hyökkää kimppuun. Ei ois kivaa. Okei, sano tikkaat. Oh. Tonne suuntaan siis. Ja taskulamppu. Alright. Flashlight. Ja ase. Eli nyt meidän pitää taistella. Lost. Onko tossa puhelimella mitään semmoista, mitä mä tarvitsin? But there is more to it than meets the eye. I never meant for it to ruin my life that way. Ei mikään huono kappale. Dark shades could never save the day. So sad, but true. En tiedä, tuutteko te kuuntelemaan ja kuulemaan tätä biisiä, mutta toivottavasti. Toivottavasti tuutte. Joo. Mulla ei oo nyt sarkei tohon vielä. Muuttuis tää paikka vähän. Mä laitan vähän hiljemmalle, kun toi musiikki kyllä huutaa niin hemmetin lujaa mun korvi. Music. Siis niinku hyvä kappale on, mutta kun ei oikein pysty keskittyä, kun aivan täysin jotain. Mulla ei niitä sarkeja tohon. En oikein voi tehdä mitään tolle. Tarvisin jostain sitä valoa. Mitäs lukee? Mitä veitsua on? Minäs näin päin. Kun se ei tee mitään.
No, sarkes. Mistä mä saisin näitä sarkeja? Vai pitiks mun saada ne jostain? Aha. Muuttuuks tää aina? Muuttuu. Okei. Nyt mä alan ymmärtämään. Ja sitten tänne. Aha. Okei. Me ollaan varmaan kavereita. Toi oli se nappula. Tulipas hiljaisesti. Tai hiljaiseksi. En kyllä yhtään kattonut, että oliko täällä mitään, mutta... Halusin päästä vähän tosta musiikista pois, kun se huusi niin kovaa tosta. Ja taas sitä mennään. Varmaan. Joo. Mutta hei, tämähän on tää ensimmäisen pelin alku. Mehän tultiin tämmösen lautalta, niin... Just one shot, one more chance for him to save their marriage away from the city, a romantic getaway. Saisko vähän valoja tänne? Ai se okei. Se avasi sen portin siis. Ferry tickets, okei. Siitä pääsee ferrailemaan. Luultavasti tohon. No hän näyttää tietä. Ennen toihan oli se, mikäs keisi toi oli. Flare gun. I love this. I like this gun. Anymore else? Sillä oli ase jos mä tiesin, että se oli vihollinen. Tosta toisesta mä en tiedä. Ui hitto. Mä luulin, että toi oli joku tommonen... Ui! Mä luulin, että se oli semmonen tanssija vaan. Se näytti semmoiselta. Se näytti ihan semmoiselta tanssijalta se, se yksi kaveri. Me katsotaan, se heitti jotain puukkoja sieltä. Okei. Tää on kyllä vähän huono paikka täällä nähdä noita varjoja. Okei, mä voin tolleen tehdä. Now I'm in trouble.
Miten tää toimii? Näin. Sit kun osuis vielä. Lataan nyt. Mä tykkään ehkä tästä enemmän. Enemies, okei. Se näyttää tolleen hassusti, että... Tai siis niinku... Niin, no. Tolleen teatterimaisesti. Täällä on varmaan lisää vihulaisia. Vai onko? En tiedä. Joku yrähti jossain. Okei. The Diver's Isle. Diver's Isle. Teitähän on paljon. Voit myös sitä toistakin. Älä sitä lataa, kun lataa sitä kaveria naamaa. Ei ollutkaan. Näytti, että sieltä olisi vielä joku tullut. Eikö tuon mä katoinkin jo. Diver's Isle. Let's go. Mä toivon, ettei täältä enää ketään tuu. Mä uskon, että siinä oli ne kaikki, mut koskaan ei voi olla ihan varma. Safe. No, aikakin. Aikakin olisi olla turvassa. Okei. Olisiko uusi televisiomaailma? Totta kai. Missäs me nyt ollaan? Tai mihin me nyt mennään? Okei, me ollaan täällä. Täältä mistä kaikki alkoi. Voiko mä katsoa, että mikä varjomies? Se musiikki oli kyllä hyvä. Se on kyllä vaan niin hiljaisella, että mä toivon, että sit mun puheesta kuuluu yhtään mitään. Eiks tää ollut se... Ei ollutkaan. A vision. Aha. How do I work this vision? Oh.
such a dark place. Am I trapped in here? It's I don't know. I cannot remember. There was a manuscript, it held a key. A vicious cycle I must not surrender to. All right. Seek out again and again until I figure Onpas pitkät tikkat. out to bring this song to its end. Mä olisin ehkä halunnut käydä kattoo sen toisenkin huoneen, mutta kun mä jo kerkesin mennä tekemään kaikennäköisiä justis. En vielä. Käytetäs. Se on niinku kirjaimellisesti minä katsomassa tätä peliä. Mitä tästä tapahtuu? Aha. Oh, okei. Okay. Ah. Okei. Okay. Eli mennäänkö me... I thought this place couldn't get any stranger. Hei, mä voisin... mitäs mä saisin? Ei näin. Okei. Okay. Quickslot, joo. Tuohon. Ja toi... Mä haluan laittaa se vaikka tonne. Noin. Joo, mä oon tulossa sinne. Ai, sä oot siinä, okei. Okay. Mä luulin, että se kuulosti jotenkin, että sä olisit ollut täällä oven toisella puolella. Mitäs... Ahti? Ei me jutella, okei. Okay. Ei sitten. Me ei puhuta sitten. Tiedätkö, toi on aika törkeitä tollain. Catchy, right? Okei. Okay. Ui! Joo, ja hei, tähän voitaisiin lopetella tämä jakso näin. Oli tommonen kiva musiikkielämys. Elettiin televisioissa ja mentiin musiikista toiseen. Ja vähän siinä oli vähän sitä tarinaakin. Mä menen tänne puolelle, kun toi yksi humisee tossa, niin mulla on helppo puhua. Niin, tossa oli niinku vähän sitä tarinaa, mitä oli ekassa pelissä. Kun tää tuli tänne ja sit siinä oli se kämppä, missä tää kaveri asui ja teki sitä kirjaansa. Mut joo, näin kuviin näihin tunnelmiin. Kiitos.